Tuon kanssa pukemaan. Alimmassa kerraskaksi totta kai merinokerrasto ja sitten sen päälle mä laitan toisen merinokerrasto yleensä. Etenkin jos on -25 pakkasta niin kuin nyt. Ja kaluri kuuluu aina asiaan, mä vähän esittelin sitä tossa. Ja sitten merinosukat on siellä, minkä päälle toiset merinosukat ja villapaita lämmittää hyvin. Niin kuin myös fleecehousut, mitä pitää vähän säätää. No niin. Ja niiden jälkeen sit laitetaan villasukat jalkaan, mitkä ei kyllä hirveästi tässä näy, mutta joo. Sitten asuun kuuluu myös totta kai erinäisiä hanska-asioita ja kaikkea muuta. Toppahousut on ihan perusasia. Henkselit niin, kun käydään laskettelemassa. Sitten lapaset ja rukkaset pitää asetella paikalleen. Niin ohuempi piippu ja sen päälle paksumpi piippu silloin, kun ei ollut kypärä päässä. Ja sitten takki ja kauluri takin päälle.